Moikka! Tässä videossa mä aion kertaa maailman ympäri. Niin mennään. Mä oon nyt Ranskassa. Moi! Älä puhu. Mutta lopa. Kiva moi. No voi Mä oon nyt Kolumbi. Kuka sä? Ei voi kertoa. Ethän sä vaan myy sitä, mitä mä luulen. Lautapelejä, niin. Mulla on täällä Afrikan tähteä. Sit mulla on täällä mustaa Pekkaa. Niin, haluatko jotain? En mä nyt ehkä tällä kertaa. Kato mitä mulla on tasku. Mitä sä teet porkkanalla? Näet sitten. No niin, mä oon nyt täällä New Yorkissa, niin ensi videossa lisää.